kerta Asia, tak sile kerta olutkan sain sulta kanan toisenkin kuntawan aika odotin mun piti mennä johonkin tulisit sinne myöhemmin meillä sitten olisi aikaa kuntavataan ylly keksi ikävän vain kai sanan tuon mä sain sulta sanan jotenkin sanoman sen jo arvasin anteeksi pyysit enää kun tulla et voinut luokse mun sain kuulla kenen joltakin ja taakse jonkun paperin sanoman sulle kirjoitin tai silmin hieman utuisin. Enkä siitä välitä lainkaan. Saitko sä sen? Saitko sä sen? Viestin, jolla hävittää vain.